Toukkapuku. Haluatko Jipsu toukkapuvun? Haluatko? Toukkapuku. Niin, jätkiläsekos kuuppa, kun isi sanoi, että toukkapuku. Niinkö? Tuli joku Nipsusta perhonen. Älä opettele lentämään. Perhonen. Toukkapuku. Niin. Kyllä. Mitähän jätkien päässä taas, että tämä nuorempi ei tiedä yhtään, että mistä oikein on kysymys. Niin. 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 Nyt mie tiiän, toi kuulostaa ihan selvästi, ihan samalta kuin isi sanoi, että haetaanko pakastimelta luu. Haetaanko luu pakastimelta? Nipsu, missä pakastin? Missä pakastin? Missä? Missä pakastin? Nipsu, missä pakastin? Missä pakastin? No niin, sit alkoi paimentaminen. Missä pakastin? Aha, selvä. Selvä. Niin, onko siellä pakastin? Onko? Onko täällä pakastin? Onko? Jep, jep. No, me aletaan pojille pakastimesta vähän luita ja katsotaan sitten kohta. Hei hei. No niin, nyt on jätkille kaivettu toukkapuvut. Niin, onko? Mennäänkö me tuonne olohuoneeseen? Mennäänkö Nipsu olo? Jep, jep. Mennään olohuoneeseen. Olohuoneeseen. No, olohuoneeseen. Jumaa kautta näitten kanssa. Istu. Eiku istu. Ole hyvä. Tero, istu. Ole hyvä. No sit ollaan, sit lähetti. No niin, rauhoittu. Mä haluan vetää toinen. Että sellaista tänne. Hyvää maanantaita kaikille. Hei hei.